Myyntipakkaus sisältää koneen lisäksi johdon, pistotulpan ja pistorasian sekä kiinnitysjalan, lukitussalvan sekä tarvittavat ruuvit. Myyntipakkauksen lisäksi tarvitset akun, akkukengät ja virtakaapelit. Nosta verkonvetokone jalalle ja lukitse kiinnityssalvalla. Aseta pistotulppa pistorasiaan. Pyörästä voit lukita koneen paikoilleen tai vapauttaa sen pyörimään verkon suuntaisesti. Verkonvetokoneen asennus on yksinkertaista. Valitse verkonvetokoneelle veneestä sopiva paikka, josta on luontaista nostaa verkko ja josta verkko ei sotkeudu esimerkiksi knaapeihin nostettaessa. Kiinnitä koneen jalusta mukana tulevilla kiinnikkeillä. Mikäli alusta ei itsessään ole tukeva, lisää kiinnityskohtaan tarvittava määrä lisätukea, esimerkiksi vaneria. Valitse akulle sopiva paikka ja hanki tarvittavan mittaiset virtakaapelit. Asenna sähköpistorasia siten, että verkonvetokoneen sähköjohto ylettää pistorasialle. Kun kaikki on asennettu, nosta kone jalustalle ja lukitse kiinnityssarvalla. Aseta virtajohto pistokkeeseen ja olet valmis kalaan.